Mä kerron teille tuloksia kansalaiskyselystä, joka toteutettiin yhtä aikaa kuin nämä ammattilaisille suunnattu, lääkärille suunnattu kysely ja sitten nämä organisaatiokyselyt. Ja niistä julkaistiin raportti noin puoli vuotta sitten. Sitä saattaa olla jokunen vielä tuolla pöydällä tarjolla. Ja tässä kyselyssä, jos sitä nyt niin kuin katsoo strategian tavoitteiden näkökulmasta, se keskeinen tavoitehan on toi kansalainen, se kansalaisen suuntautuneet tavoitteet, joista tässä on kolme purettuna auki. Eli kansalainen asioi sähköisesti ja tuottaa tietoja omaan ja ammattilaisen käyttöön. Tässä tämän tavoitteen osalta me erityisesti selvitettiin sitä, että missä määrin kansalaiset asioi sähköisesti ja onko alueellisia eroja. Ja myöskin, että mitä kansalaiset tekee, kun ne asioi sähköisesti. Ja toinen tavoite strategiassa on, että kansalaisen itse tuottamaa ja ylläpitämää tietoa hyödynnetään hoidon suunnittelussa ja toteuttamisessa. Me kartoitettiin sitä, että missä määrin kansalaiset tuottaa tämmöistä tietoa, jota voi hyödyntää hoidon suunnittelussa ja toteutuksessa. Se on sitten ammattilaispuolen kyselyn asia selvittää, että missä määrin sitä käytetään hoidossa. Toinen tavoite tässä on, että luotettava hyvinvointitieto ja sen hyödyntämistä tukevat palvelut ovat saatavilla kansalaisille. Me kysyttiin ensisijaisesti sitä, että missä määrin eri hyvinvointitiedon kanavat tunnetaan ja missä määrin niitä käytetään. Ja tähän liittyvä tavoite on strategiassa, että tiedot auttavat kansalaista elämänhallinnassa ja oman lähiomaisen ja hyvinvoinnin edistämisessä. Tämä tavoite me katettiin osin, eli me kartoitettiin sitä, että miten kansalaisen terveyden ja hyvinvoinnin kokemus on yhteydessä sähköiseen asiointiin. Ja sitten tämä kolmas tavoite, palveluiden laatu- ja saatavuustieto on valtakunnallisesti saatavilla. Me kartoitettiin sitä, että missä määrin näitä, tätä tietoa tunnetaan ja käytetään. Mutta se, että näitä kysymyksiä strategiasta, jossa tavallaan tavoitteita, että se auttaa palveluntarjoajan valinnassa ja tietovaihtoehdoista lisää valinnanvapautta, niihin meillä ei ollut erikseen kysymyksiä, että ne on sellaisia asioita, joita pitää sitten kehittää jatkokyselyä miettiessä. Tutkimusongelmat on vielä tässä, eli missä määrin kansalaiset käyttää eri näitä digitaalisia palveluita ja eri asiointitoimintoja sähköisesti versus perinteisesti eri alueilla. Ja mitkä tekijät on yhteydessä tähän sähköisen asioinnin käyttöön. Ja minkälaisia kokemuksia ja hyötyjä kansalaiselle on sähköisten toiminnallisuuden suuksien käytöstä ja sit mitä esteitä ja tarpeita kansalaisilla on sähköisen sote-palveluiden kehittämiseksi. Tämä tehtiin ensimmäistä kertaa valtakunnallisena kyselynä 2014 Suomessa. Ja muissakaan maissa ei ole ihan yhtä kattavia tämmöisiä kyselyjä. Et me katsottiin kyllä aika monesta maasta näitä kyselyjä, minkälaisia kansalaisille oli tehty, mutta sitten meillä oli myös tietenkin niin kuin kansallisia tarpeita, että meillä oli sitten tällainen alustava ohjausryhmä jo ennen kuin tämä koko kysely käynnistyi, johon osallistui muun muassa OPER ja sitten Kela. Ja me muotoiltiin niitä kysymyksiä kansainvälisistä kyselyistä ja sitten näistä tarpeista, mitä eri toimijoilla oli. Lisäksi me käytettiin tätä alueellista terveydenhuoltokyselyä, ATH-kyselyä. Siellä oli aika paljon sellaisia taustakysymyksiä ja kysymyksiä nimenomaan palvelujen käytöstä ja koetusta terveydestä, jota me käytettiin suoraan, koska tarkoituksena on, että jatkossa me tehtäisiin tästä sähköisestä asioinnista moduuli sinne ATH-kyselyyn. Eli joo, me laadittiin tämä siis yhteistyössä ja sitten TNS Gallup kilpailutettiin
toteuttamaan tämä kysely ja toimittamaan perusanalyysit ja sitten jatkoanalyysejä on tehty täällä meillä THL:ssä. Ja se tehtiin niin, että me otettiin tasaväliotanta VRK-rekisteristä 18-99-vuotiaat ja ikäraja sen takia, että ne sähköisen asioinnin tunnukset, kun ei ole saatavilla niin kuin nuoremmille, niin me rajattiin se sitten ne kaikkein nuorimmat siitä pois. Ja sitten mukana oli suomea, ruotsia tai venäjää, eli kielenään puhuvat, kotona asuvat, eli laitoksessa asuvat rajattiin pois. Ja sitten se kysely toteutettiin suomen ja ruotsin kielellä, eli sinne vastasi kyllä venäjää äidinkielenään puhuvia, mutta he vastasivat tähän, pääosin tähän suomenkieliseen kyselyyn. Ja se toteutettiin postikyselynä, mutta sitten siinä oli mahdollisuus vastata myös sähköisesti. Me tehtiin 2 karhukyselyä ja saatiin lopullinen vastausmäärä tuommoinen vähän yli 4400, joka on 35%, joka oli itse asiassa, me oltiin aika tyytyväisiä siihen nähden, että eihän se mikään loistava vastausprosenttina ole, mutta tämmöisissä kansalaiskyselyissä se on kuitenkin aika hyvä. Tämä oli itse asiassa aika kiinnostavaa, että internetissä näitä vastauksia tuli 453 ja loput paperilla. Tätä mä en osaa selittää, että jos joku teistä osaa sen selittää, niin olkaa hyvät. Voi olla, että siinä on ollut jotain siinä verkko-osoitteessa tai verkkopalvelussa jotain ongelmaa tai jotain, mutta että tämä on ehkä näinä aikoina aika outo jakauma, mutta näin se vaan meni. Aineisto painotettiin kielen, alueen, iän ja sukupuolen mukaan edustavaksi ja sitten katsottiin erilaisilla analyyseillä niitä tuloksia. Ja teemoina oli, mun pitää ottaa tämä kello nyt pois, muuten mä voin puhua tästä vaikka kuinka pitkään, että mä näen, että mä menen ihan yli ajan. Tässä on nämä teemat, noin puoleen väliin suunnilleen on noita ATH-kyselyn teemoja ja sitten me lisättiin sinne noin sähköiseen palveluun liittyvät teemat. Tässä on vastaajien ikäjakauma ja siellä oli suunnilleen 40% henkilöitä, joilla oli joku fyysinen sairaus, sitten alle 10%, jotka ilmoitti, että heillä on joku krooninen psyykkinen sairaus. Ja valtaosalla 27% oli internetliittymä ja tunnukset sähköiseen asiointiin, että valtavan hienosti. Ja palveluja paljon käyttävät oli suuremmassa määrin henkilöitä, joilla oli joku krooninen sairaus ja sitten taas ne, jotka vähemmän käytti, niin niillä ei ollut. Ei mennyt eteenpäin. En tiedä näkyykö tämä, mutta tässä näkyy niin kuin alueittaiset erot niin kuin sähköisessä asioinnissa. Ja toi vaalean sininen tuolla on sähköistä yhteydenottoa käyttäneet ja sitten toi tumma liila on muuta kuin sähköistä yhteydenottoa käyttäneet ja sitten viimeisen vuoden aikana ei yhteydessä olleet on sitten toi vihreä. Ja tästä näkyy, että keskiarvo on, että 12% oli ollut sähköisesti jollain lailla yhteydessä sosiaali- ja terveydenhuoltoon, joka on aika pieni luku vielä. Mutta jos katsoo näitä palveluita, että mitä palveluita oli saatavilla, no ei niitä vielä ole niin paljon saatavilla tai ollut niitä sähköisen asiointipalveluita, että kansalaiset olisi niitä päässeet mittavasti. Nyt muistakaa, että tämä on 2014 kerätty, että vuodessakin on tapahtunut paljon. Tästä näkyy myös, oikeastaan mua pikkusen huolestuttaa se, kun tuo, varsinkin tuo Lappi on tuolla aika hännillä siinä sähköisen asioinnin määrässä. Että haja-asutusalueella, jos jossainhan sen pitäisi olla kaikkein niin kuin suurimpia hyötyjä tuottaa. Että tässä on nyt tämä Lappi, Etelä-Pohjanmaa, Kanta-Häme, Länsi-Pohja ja Kymenlaakso. Osittain se varmaan johtuu siitä, että millä alueilla on näitä sähköisiä palveluita enemmän kehitetty.
osittain saattaa johtua ehkä tavallaan siitä niin kuin, tavallaan väestö ikärakenteesta. Osittain voi tietysti johtua esimerkiksi niin kuin, siitä, että jos on haja-asutusalue, siellä yleensä asuu näitä enemmän ikäihmisiä, joka vaikuttaa sitten tähän sähköiseen palvelukäyttöön. Mitä asioita ihmiset teki, kun ne oli yhteydessä sosiaali- ja terveydenhuoltoon, ja missä määrin ne teki näitä asioita sähköisesti ja missä määrin perinteisesti? Yleisimmin varattiin aikoja, saatiin reseptejä, labratuloksia, uusittiin reseptejä, etsittiin tietoa terveyden hyvinvoinnin edistämiseksi, tehtiin suostumuksia, etsittiin tietoja tarjolla olevista palveluista. Sähköisesti kaikkein yleisimmin etsittiin tietoa terveyden edistämiseksi ja olemassa olevista palveluista. Aikoja varattiin, noin 14% oli varannut sähköisesti, ja sitten tämä e-resepti, joka oli ollut käytössä tai oli tullut käyttöön ennen kuin tämä tutkimus tehtiin, niin näitä sähköisen reseptin saaneita ja reseptitietoja seuranneita oli 12%. Muut toiminnallisuudet oli aika harvinaisia kuitenkin vielä sähköisesti. Mutta kun sitä tarjontaakaan ei ihan hirveän paljon ole. Ja jos ajatellaan, että terveystietoa etsittiin aika paljon verkosta, niin toi on aavistuksen ehkä huolestuttavaa, että Google on siellä, mutta sehän on ymmärrettävää kyllä. Että Google on siellä yleinen hakukone, tunnettu hakukone, jonka välityksellä sitten landaudutaan sitten niihin palveluihin, mitä tarvitaan. Se on nyt mun puhelin. Kolmantena tuolla on oman kunnan terveyden ja sosiaalihuollon sivut ja sitten terveyskirjaston sivut. Tämä dia nyt osoittaa sen, kuinka tärkeää on se, että niille sivuille, mihin päädytään näiden yleisten hakukoneiden kautta, niin kansalaisella olisi mahdollisuus arvioida sitä tiedon luotettavuutta ja ajantasaisuutta. Koska siellä on sitten sieltä päädytään ihan yhtä lailla sinne Suomi24-sivustolle kuin muuallekin. Mun on nyt pakko laittaa tämä muistuttaa mua, että mun pitää leimata itseni lounaalle. Eikä näytä onnistuvan se, että puhelimen laittaa äänettömälle. Nämä näyttää nämä muistutukset silti toimivan täällä. No. Kaikki THL-läiset, poistukaa leimaamaan itsenne lounaalle. No niin. Sähköistä asiointia ennustavat tekijät. Terveydenhuollon palveluiden käyttö. Paljon palveluja käyttävillä oli kymmenkertainen todennäköisyys käyttää myös sähköisiä asiointikanavia. Tämä on mun mielestä aika tärkeä tulos. Eli ei voi ajatella niin, että paljon palvelua käyttävät on sellaisia huono-osaisia henkilöitä pelkästään, joille ei kannata suunnata näitä sähköisiä palveluja. Mä oon nähnyt semmoisenkin tutkimustuloksen tai johtopäätöksen tutkimuksesta. Koulutustaso, tämä on ihan ymmärrettävää, että korkeammin koulutetut oli todennäköisemmin sähköisten palvelujen käyttäjiä. Ja ikäkin on ihan ymmärrettävä selittäjä. Vanhimpaan ikäryhmään kuuluvilla oli pienempi todennäköisyys käyttää sähköisiä palveluita nuorimpaan ikäryhmään verrattuna. Tämä työterveyshuolto nousee täältä. Työterveyshuollon asiakkailla oli 1,5-kertainen todennäköisyys sähköisten palveluiden käyttöön verrattuna julkisten palvelujen käyttäjiin. Tämä saattaa ehkä johtua siitä, että ainakin isot työterveyshuollon organisaatiot on ollut aika aktiivisia kehittämään näitä sähköisiä palveluita. Ja se on heillä helppoa, kun sama ketju on käytössä tai levinnyt joka puolelle maata, niin se sama sovellus on sitten kaikkialla maassa käytettävissä. Sitten tämä alue, eteläsuomalaisilla ja harvaan asutuilla alueilla oli
pienempi todennäköisyys sähköisten palvelujen käyttöön, joka on vähän surullista. Etelä-Suomen ehkä ymmärtää, mutta toi harvaan asutut alueet on ikävää. Jos miettii sitä, että missä määrin tiedot auttaa kansalaista elämänhallinnassa ja oman hyvinvoinnin edistämisessä, tukee terveysongelmien ehkäisyä, palveluntarpeen itsearviointia ja itsenäistä selviytymistä. Ja tässä on kolme ristiintaulukointia, joista niin kuin toi keltainen osoittaa sen odotusarvoa merkitsevästi korkeamman yhteyden tai merkitsevän yhteyden. Odotusarvoa merkitsevästi enemmän ja sitten tuo punainen on odotusarvoa merkitsevästi vähemmän. Eli terveydentila, hyvä terveydentila on odotusarvoa merkitsevästi enemmän yhteydessä tähän sähköisen asioinnin käyttöön. Mutta tästä ei voi vetää semmoista johtopäätöstä, että sähköinen asiointi edistäisi terveyttä, koska tämä tulos saattaa heti, kun otetaan muita muuttujia mukaan tähän, niin tämä voi hävitä. Mutta tämä on ehkä tässä nyt sen, tai nämä muutkin ristiintaulukot sen takia tässä, että kun nämä palveluiden käyttö leviää ja lisääntyy, niin on tärkeää jatkaa sitä seurantaa ja miettiä sitä, että millä lailla pystytään seuraamaan sitä terveydentilan muutoksen yhteyttä siihen sähköisten asiointipalveluiden käyttöön. Terveellinen syöminen ei, siellä ei ollut, siellä oli siis oikeastaan useimmiten niin käyttäneet, se oli niin kuin, jos ajatellaan, että hypoteesi on, että ihmiset saa sähköisesti helposti tietoa ja ne, jotka käyttää sähköistä yhteydenottoa, niin niillä olisi helpompi saada tietoa terveellisestä ruokavaliosta, niin se hypoteesi ei todentunut ainakaan tällä tiedolla. Eikä myöskään se, että elämänlaatu olisi millään lailla yhteydessä sähköisen asiointipalveluiden käyttöön. Ne, jotka omasi tunnukset sähköiseen asiointiin, niin palveluiden riittävyys oli odotusarvoa. Että riittävästi palveluja saaneet oli odotusarvoa merkitsevästi enemmän yhteydessä siihen ihmisen asiointitunnuksiin. Eli että jos on tunnukset sähköisen asiointipalvelun käyttöön, niin tämä yhteys oli merkitsevä tässä. Ja odotusarvoa enemmän oli niitä, jotka koki saaneensa riittävästi näitä palveluita. Tässä me kysyttiin myöskin sitä, että mitä asiointitoimintoja käyttää, ja jos on käyttänyt sähköisesti, niin onko se kuinka monta käyntiä tai yhteydenottoa se on vastaajan arvion mukaan säästänyt. Ja keskimäärin tämä sähköinen asiointi oli säästänyt 1,37 käyntiä vuodessa. Ja jos nyt ajatellaan, että ne kaikki 23 miljoonaa käyntiä, terveyskeskuskäyntiä, niin se on suunnilleen 5 käyntiä per asiakas, niin niistä säästyisi se 24%, niin se olisi 5 miljoonaa käyntiä korvattuna sähköisellä käynnillä tai itsepalvelulla. Ja sähköinen käyntihän voi tietysti sitten parantaa taas tätä kapasiteetin käyttöastetta, jos se voidaan hoitaa jotenkin muuten kuin siinä tiettynä aikana. Mutta kun kaikki terveyskeskuskäynnit ei toki, tai tässä ajankohdassa vaan 12% näistä vastanneista käytti sähköistä asiointia, niin se tarkoittaisi tuommoista 700 000 fyysistä käyntiä tai yhteydenottoa vähemmän tai sähköisesti, ettei niin kuin perinteisillä menetelmillä eli fyysisellä käynnillä tai puhelinsoitolla.
Ja jos miettii sitä, että kansalainen kuitenkin ilmoitti, tai tässä kyselyssä ilmoitettiin, että 2,3 tuntia suunnilleen kuluu käyntiin, niin tässä voidaan ajatella, että jos osa siitä on työaikaa, niin siinä on kansantaloudellisestikin säästöpotentiaali. Eli kaiken kaikkiaan tämä sähkön asiointi voi kyllä hyvin toteutettuna säästää. Siellä strategiassa myös kysyttiin tästä lähiomaisen toisen puolesta asioinnista ja todettiin tai tavoitteena oli, että sekin helpottuu. Me kysyttiin sitä, että mihin toimintoihin on käyttänyt tai mitä toimintoja on tehnyt toisen puolesta perinteisesti ja sähköisesti. Ja täällä palveluiden etsintä ja sitten ajanvaraus nousee niin kuin aivan suurimmiksi, mutta niitäkin on tehty vielä aika vähän, mutta sekin riippuu kyllä siitä aika pitkälti, että toisen puolesta asiointi sähköisesti ei ole kovin helppoa tai mahdollistakaan vielä. Keskeisiä koettuja esteitä oli 63% vastaajista oli sitä mieltä, että henkilökohtaista kontaktia ei voi korvata sähköisillä palveluilla. Ja sehän tietysti pitää paikkansa, eihän kaikkia henkilökohtaisia kontakteja voikaan koskaan korvata sähköisillä palveluilla. Toinen, mihin on helpompi vaikuttaa, tai näennäisesti ainakin, on se, että käyttöehdot on liian pitkät ja monimutkaiset. Ja jos miettii sitä esimerkiksi sitä potilaan informointia tiedon luovutuksesta, niin kyllä ne aika vaikeita asioita monelle varmaan on. Sitten kolmanneksi suurin ongelma tai este oli se, että sähköiset palvelut ei ole esteettömiä. Niitä ei pysty käyttämään, jos on toimintakyky rajoittunut. Ja tuo viimeinen on oikeastaan toisinto tuolle ensimmäiselle. Kolmas kohta siellä oli palvelujen laatu ja saatavuustietoa käytetään ja se auttaa palveluntarjoajan valinnassa ja lisää valinnanvapautta. Tuossa mä oon bongannut tuolta nuolella toi, että kuinka moni on etsinyt tietoa muiden antamasta palautteesta liittyen palveluihin, eli periaatteessa semmoista palveluvaakatyyppistä toimintaa, ja sitä on kyllä vielä hirvittävän vähän. Toisaalta se palveluvaakahan ei ollut julkaistu uudessa muodossaan silloin, kun tämä tehtiin. Et nämä tulokset on varmaan ihan toisen näköiset nyt, kun se on lanseerattu ja sitä on markkinoitu. Tämä on aika lohdullista, että jos ajatellaan, että mitä ihmiset pitää tärkeänä, niin mehän oikeastaan valtaosa noista asioista on jo saatavilla. Pääsy katsomaan laboratoriokokeiden tai kuvantamistutkimuksen tuloksia ja niitä selittävää tietoa. Pääsy katsomaan omia potilastietoja. Pääsy katsomaan ja uusimaan omia reseptejä. Tekstiviesti muistutus lähestyvästä vastaanottoajasta, se on toki tietysti se ei ole näitä valtakunnallisia tietojärjestelmäpalveluita, mutta se koetaan tärkeäksi. Ja sähköinen ajanvaraus. Ja sitten nämä luotettavat tiedot ja palveluhakemistot. Tämä on kauhean tämmöinen niin kuin perinteisen näköinen lista, kun tässäkin huoneessa on varmaan hirveän paljon ihmisiä, jotka on pitkään olleet kehittämässä näitä palveluita, niin ehkä olisi odottanut jotain muuta. Mutta kansalaisille nämä on tärkeitä asioita. Jos muistaa sitä, että ajanvaraus ja labratulokset oli semmoiset ne kaikkein yleisimmin käytetyt toiminnallisuudet, niin ei se ole mikään ihme, että ne asiat nousee täälläkin esiin. Johtopäätöksenä voi sanoa, että potentiaalia vähentää
käyntejä ja muuttaa niitä sähköiseksi on sen verran olemassa, että kannattaa tätä palveluiden saatavuutta ja erityisesti kytkentää näihin hoitopolkoihin kehittää, koska ei se kapasiteetin käyttöaste sieltä parane, jos asioita tehdään ihan yhtä monimutkaisesti ja samoilla prosesseilla kuin ennenkin. Ja vaikka täällä on niin kuin sellaisia ikään kuin vastuunsiirtopalveluja potilaalle, niin kuin näiden mittaustulosten toimittaminen sähköisesti, niitä käytetään vielä aika vähän, mutta ei niitä ruveta käyttämäänkään, ellei kansalaiset oikeasti koe niistä lisäarvoa. Ja eri asiakasryhmillä on erilainen lisäarvo. Se riippuu vähän siitä, että minkälaisia ongelmia ja vaivoja on, jonka takia niitä palveluja hakee. Ja se täytyy tietää ja tuntea, jotta pystyy sen lisäarvon kansalaisille rakentamaan. Millä me saadaan varmistettua, että luotettava tieto on saatavilla kansalaisille ja kansalaiset tietää, mikä on luotettavaa tietoa ja mikä ei? Ja se, mitkä tekijät selitti niitä sähköisen asiointipalvelujen käyttöä, alleviivaa sitä, että palvelut on pakko turvata myös niille, jotka ei pysty sähköisesti asioimaan. Sähköinen asiointi on lisäpalvelu, ei se korvaa täysin mitään sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja. Helppokäyttöisyyttä ja esteettömyyttä on kehitettävä ja sitten tätä seurantaa on tärkeää jatkaa. Eli tässä on niin kuin sama tiivistettynä ja kiitoksia. Ennen kuin, joo, kiitos.